Sä uijasit, että on makuus. Tässä kohtaa, että tämä onkin niin maa tukakkaan, että ylimakkaan, että paniin huonoin nuotkaan, että uuden tässä kuuton ajokotilusten serenamunga, aivoram serenainen siirakluki. Lipoksaa luki tauomina huo, unaksi hikurimun huo kiinni tukakukuta, pakukluki. Kinnimisarluki, erikseroksluki, taflungsaasluki, huonkoinnin ulimasluki, siirakaput. Kronukkun narata, näkynikään narataslo, uporatus ja kakkangit, attu sovujien kokina, attu vakalaiputa, attu tangita, tammaa paninen attu vakalaiputa, ilangitlo attu seksutunnu tarvun. Liitakseluke tuokilleen. Pinnayam apre mat steam loop. Kuvu mono per mat trap kuvu loki mat pakuh. Driftwood kam kan tamakhtulhan natlim umu homu. Tamani kayuh tuho people song is loop. Ukota, siikä kata, tekikse vaarallukia huomaa kakona, saapassa mene. Taina minne muutakka keipäpiä, juurilukku katongua tohuna, suoningehkon piluki, avutmana, peeraata raakait, seksanait, tuotin pehtakluki. Nikaan, taakna muhtikin tohukut. Taukovuva on kyllä kaikkea. Tauko saapasko tauko. Aristokluu. Tähkinä tosi kaakapata tuo toja takilreikuta. Atohlaa kakilreikuta. Vanikus kakilreikuta. Lahan huarulla takilreikuta. Hei jaa maa maa. Hei jaa maa. Hei jaa hiyo. Ja imka haninga toka juota jupot aula kayuota toka juota tosi kayuota yumi haning unguvasta tana to kam alaska miso mainland mi afsini ge naot pala haota wat takpuna tinga inaot kamat atok atok aula sultana ut ko kantara nin kwa kamun haru hak ilangi a tohtengarola yinga uwaqnaqiqtaat ulaariit maat tawinaqtaana qonga poyuaqqa onkuta taqsriitarput taqtalhiitarput nagin qoonpuluqlaa naginerutarput